Hei. Tänään mennään tällaisella äh, Dracula-luukilla vai mikä tää on, vampyyriluukilla. Ei hätää, kyseessä on siis meikki ja tekoveri. Ei ole mitään oikeita propseja käytetty tähän näin, mutta yritin tässä puhua näillä hampailla, niin huomasin, että mä niin, että tää ei välttämättä kahen miellyttävää kuuntelemista teille. Mutta jos siis oot uusi täällä, niin ei hätää, tämä kanava ei ole normaalisti tämmöinen kauhukanava, vaan nyt on ollut Halloween-viikko. Mun nimi on Pinja Mari. Mä yleensä kerron täällä joka ikinen keskiviikko jonkun true crime-aiheisen tarinan, joka äh, on tapahtunut Kaliforniassa. Mutta nyt Halloween-viikon aikana ja itse asiassa koko lokakuun aikana mä oon julkaissut yhteensä 12 Halloween-videota. Tää on 12 video. Ja ne kaikki löytyvät siis tuolta omalta soittolistaltaan mun kanavalta. Mutta ennen kuin lähdetään tosiaan tämän päivän aavemaiseen tarinaan, niin otan hampaat pois. Noin. Parempi. No, mutta sen pidemmittä puheitta ja pidemmittä hampaita lähdetään katsomaan, että mitä tänään oikein on tapahtunut. Toinen maailmansota jätti aikoinaan jälkeensä monia mysteereitä ja selvittämättömiä tapauksia, joita historioitsijat ja tutkijat ovat yrittäneet selvittää vuosikymmentenkin jälkeen. Monet näistä mysteereistä liittyvät kadonneisiin ihmisiin, salaisiin operaatioihin, ja hämäräksi jääneisiin tapahtumiin, joille ei ole ollut kunnollisia todisteita. Yksi Kaliforniaan kummittelemaan jäänyt mysteeri liittyy tällaiseen L8 nimiseen ilmalaivaan. Tämä L8 tulee nimestä Love 8. Ja sen kaksi erittäin kokenutta lentäjää siis katosivat kuin tuhka tuuleen, eikä heitä olla tähänkään päivään mennessä löydetty. Kaliforniahan sijaitsee siis Tyyden meren rannikolla, jossa Yhdysvaltalaiset kävivät taisteluita muun mm. muassa japanilaisia vastaan. Japanilaiset olivat siis suunnitelleet hyökkäävänsä näihin isoihin rannikkokaupunkeihin, kuten esimerkiksi Los Angelesiin ja San Franciscoon, joten Yhdysvaltojen armeija siis partioi tätä rannikkoa tarkistaakseen, että siellä ei olisi näitä japanilaisia sukellusveneitä. Aamupäivällä 16. elokuuta vuonna 1942 eräs San aamu-uimari hämmentyi toden teolla, kun aamusumun verhon takaa häntä lähestyi ilmalaiva vaarallisen matalalla. Tämä uimari onnistui juoksemaan alta pois, kun tämä alus lipui hiljalleen häntä kohti osuen rantahiekkaan. Ja koska tästä törmäyksestä siis aiheutui vahinkoa tälle alukselle, siitä irtosi osia, jolloin se keveni ja se nousi uudestaan ja jatkoi matkaansa. Tuhannet ihmiset todistivat tätä ilmalaivan hidasta lipumista kaupungin yllä. Ja koska tämä ilmalaivan helium säiliö vuosin, niin alkoi se menettää nopeasti myös korkeuttaan. Matkalla kohti maata tämä alus repi mukanaan sähköjohtoja ja talojen kattoja, kunnes se lopulta iskeytyi asfalttiin. Aluksen saavuttaessa maan olivat viranomaiset hyvin nopeasti paikalla, koska kaikki olivat tosiaan seuranneet tätä ilmalaivan kulkua, ja kun he astuivat tämän aluksen ohjaamoon, niin se oli tyhjä. Miehistöstä ei näkynyt jälkeäkään. Ilmalaivan radio ja moottori olivat päällä, eikä ilmalaivasta oltu lähetetty mitään hätäviestejä. Myös kaikki kolme laskuvarjoa ja kuminen pelastuslautta löytyivät aluksen sisältä. Aluksesta ei myöskään löytynyt mitään ulkoisia jälkiä, jotka olisivat indikoineet sen joutuneen hyökkäyksen kohteeksi. Paitsi tietenkin nuo törmäyksessä tulleet vauriot, mutta ei mitään sellaista, mitkä olisivat vaikka jonkun aseen tai vastaavan aiheuttamia jälkiä. Tutkinta aloitettiin ja selvisi, että tämä ilmalaiva oli noussut ilmaan samaisena aamuna läheisestä sotilastukikohdasta. Aluksen kyydissä olivat olleet 27-vuotias Lutnantti. Ernest Cody sekä 32-vuotias aliluutnantti Charles Adams. Ja tosiaan kuten sanottu, nämä molemmat miehet olivat hyvin taidokkaita lentäjiä. Kun alus oli noussut ilmaan kello kuusi aamulla, ensimmäisen puolen tunnin aikana he lensivät Golden Gate sillan yli kohti avomerta. Kello 7.38 miehet olivat lähettäneet radiosignaalilla lokaationsa, joka oli noin kuuden kilometrin päässä San Franciscon edustalla sijaitsevaltaa Farallon saarilta. Muutaman minuutin kuluttua miehet raportoivat epäilyttävästä öljyjäljestä meressä. Ja tämmöinen öljyjälki saattoi viitata japanilaiseen sukellusveneeseen. Ja tämä oli viimeinen kerta, kun kukaan kuuli näistä miehistä mitään. Alueella oli liikkunut samaa aikaa rahtialus ja kalastajaalus, jotka kertoivat, että olivat nähneet kyseisen ilmalaivan, ja juuri nuohon aikoihin ilmalaivasta oli tiputettu tämmöinen savupallo alas. Ja tämmöistä savumerkkiä saatettiin siis käyttää merkitsemään joku kohta meressä mahdollisesti paikalle hälytetyille sotakoneille. Ja heidän tarkoitus oli siis ampua mahdollista uhkaa vedessä. Nämä molemmat lähistöllä liikkuneet veneet, laivat, tiesivät, että kohta saattaa paukkua, joten he vetäytyivät hieman kauemmaksi. Mutta tämä kalastusalus oli kuitenkin ollut tarpeeksi lähellä nähdäkseen, että vielä tuossa vaiheessa tämän ilmalaivan ohjaamossa oli näkynyt kaksi ihmistä. Mitään sotalentokoneita ei kuitenkaan tullut, eli mitään hyökkäystä ei tapahtunut. Nuo kaksi laivaa merialusta ovat, olivat jääneet seuraamaan tilannetta, eivätkä he nähneet, että kukaan olisi myöskään hypännyt ilmalaivasta veteen. Ja nämä merialukset siis todistivat, kun tämä ilmalaiva oli kierrellyt ja kaarrellut veden pinnan lähettyvillä jopa 10 metrin päässä pinnasta, kunnes se oli lopulta lähtenyt. Ja tämä tapahtui noin kello yhdeksän aikoihin aamulla. Ja ilmalaiva lähti sen verran määrätietoisesti San Franciscoa kohti, että kyllä vaikutti siltä, kun joku olisi sitä ohjannut. Koko tämän kiertelyn ja kaartelun aikana ei tuolta ilmalaivasta lähetetty mitään signaaleja tai mitään raportteja. Itse asiassa nimenomaan tämä radiohiljaisuus oli saanut päämajan huolestumaan niin, että he olivat lähettäneet lentokoneita tarkistamaan tämän ilmalaivan tilan. Ja siitä päästäänkin siihen hetkeen, kun kello 11 aamulla tämä uimari oli nähnyt ilmalaivan lipuvan sumun läpi rannalle. Ei ole mitään sataprosenttista varmuutta, mitä tuon kello noin yhdeksän aikaan ja kello 11 välillä on tapahtunut. Löytöhetkellä aluksessa oli bensaa jäljellä noin neljäksi tunniksi, mikä oli Melko outoa, koska lähtöhetkellä bensaa oli niin paljon, että se olisi riittänyt jopa 18 tunniksi. Alus oli siis jotenkin mystisesti menettänyt noin 30 prosenttia polttoaineestaan tuon lyhyen matkan aikana. Eli mitä ihmettä tapahtui? Yksi yleisimmistä teorioista tietenkin on se, että nämä miehistön jäsenet putosivat tuolta ilmalaivasta mereen joko vahingossa tai jonkun teknisen häiriön seurauksena kuten esimerkiksi jos he olisivat yrittäneet korjata jotain ongelmaa siinä aluksessa ja sen takia pudonneet. Ja San Franciscon edusta on tunnettu kuitenkin viheliäistä valkohaistaan. Mutta tämä toisen maailmansodan aikainen vihollistoiminta herätti spekulaatioita siitä, että tämä miehistö olisi kuitenkin voinut joutua vihollisten hyökkäyksen kohteeksi tai jopa kaapatuksi. Nimittäin muutkin ilmalaivat, jotka olivat partioineet Kalifornian edustalla, olivat nähneet sukellusveneitä niin japanilaisilta kuin myös saksalaisilta. On myös tietenkin olemassa se vaihtoehto, että miehistö olisi saattanut ihan tarkoituksenmukaisesti hylätä tuon ilmalaivan. Syitä tällaiseen voivat tietenkin olla henkilökohtaiset motiivit tai jotain muuta salaperäistä, mutta todisteita tällaisesta tahallisesta katoamisesta ei myöskään olla löydetty. Sitten on tietenkin sellainen teoria, että tuolla ilmalaivalla olisi tullut joku sellainen tekninen vika, joka olisi aiheuttanut vaaratilanteen, jolloin nämä miehistön jäsenet olisivat joutuneet hyppäämään sieltä ulos turvaan. Mutta se on omituista, että näitä laskuvarjoja ei oltu käytetty eikä mitään hätäsignaaleita oltu myöskään lähetetty. Tietenkin kaikista korkealentoisimmat teoriat ovat teorisoineet, että he kävivät vaikka toisessa ulottuvuudessa tai he löysivät jonkun madon reijän tai he matkustivat ajassa. On puhuttu, että voi olla, että kyseessä on ollut joku edelleen tuntematon luonnon ilmiö tai jopa jotain paranormaalia. Myös ufokaappaaminen on ollut tämän tarinan keskiössä. Sen lisäksi tämä ilmalaivahan oli hyvin lähellä näitä Farallon saaria. Ja näitä saaria on kutsuttu myös nimellä Paholaisen hampaat, mikä sopii tämän päivän teemaan. Mm. <laughs> Nämä Ernest ja Cody he eivät ole ainoita ihmisiä, jotka ovat kadonneet tuolla alueella. Nimittäin tällainen tietokonetutkija kuin Jim Gray oli eräänä ja selkeänä päivänä vuonna 2007 purjehtimassa tuolla saaren lähistöllä sirotellakseen äitinsä tuhkat mereen. Minkä jälkeen myös hän katosi jäljettömiin. Jimia ja hänen alustaan etsittiin 1604 kilometrin säteellä, jolloin tietenkin tuolta merenpohjasta löydettiin paljon muutakin, kuten useampi uponnut alus mikä niistä ei kuitenkaan ollut Jimin. Tässä Jimin aluksessa oli myös hätä-GPS-signaali, joka siis aktivoituu joutuessaan kosketuksiin veden kanssa. Rannikkovartiosto ei ollut kuitenkaan saanut mitään hätäsignaaleita, joten totta kai tästä johtuen sellainenkin teoria on heitetty ilmoille, että mitä jos näillä saarilla oli jotain samankaltaista paranormaalia meininkiä meneillään kuin esimerkiksi Permudan kolmiossa kukaan ei enää puhu Permudan kolmiosta. Miksi? Oliko siis mahdollista, että tuolla alueella vallitsi jonkinlainen elektromagneettinen kenttä, joka siis häiritsi radioita, GPS-signaaleita ja kompasseja? Mä tietenkin toivoisin, että tämä kaksikko olisi rakastavaisia, jotka karkasivat ja elivät elämänsä onnellisena loppuun asti, mutta tämä on vaan mun teoria. Mitä sä luulet, että tuossa ilmalaivassa olleelle miehistölle oikein tapahtui? Ja mitä ihmettä tuolla San Franciscon edustalla olevilla Paholaisen hampaiden saarilla on oikein meneillään? Tässä oli tämän päivän viimeinen Halloween-mysteerivideo. Oikein ihanaa Halloweenia kaikille. Virallinen Halloween on nimittäin tänään. Muista siis katsoa kaikki mun Halloween-videot tuolta Halloween-soittolistalta. Ja tosiaan, monet teistä odottaa siitä Delphi-murhista lisää livejä. Mä oon pitää nyt rauhoittavan viikonlopun, koska mä oon puskenut näitä videoita niin kovalla tahdilla. Niin maanantaina pidämme jälleen liven Delphi-murhaoikeuden käynnistä. Tulkaa silloin linjoille. Mä lähden nyt säikuttelemään naapureita, ruokakauppaan ja muualle. Niin pitäkää itsestänne ja toisistanne huolta ja nyt se on mun puolesta. Moikka!